Okei. Eli jos me halutaan poistaa täältä välistä yksi tämmöinen row, niin klikataan oikealle ja valitaan täältä delete, niin se katoaa siitä. Ja sitten jos me halutaan poistaa täältä välistä joku column, niin sama juttu, laitetaan delete, niin se poistuu. Sitten jos me halutaan lisätä tänne vaikka uusi row, niin laitetaan insert, niin sinne ilmestyy uusi semmonen. Ja sama näissä kolumneissa, että laitetaan insert, niin sinne tulee uusi tyhjä kolumni.